Hyvää iltaa ja tervetuloa taas Skyblon kanavalle. Tänään katsotaan SM-kisoja. Studiossa Mika Ylisaukkoja ja Kimmo Mäenpää. Morjens. Ihan ensimmäisenä täytyy kiittää Epicin kavereita, jotka halusivat tulla meidän kanssa kuvaamaan päivän tapahtumia. Kaverit tekee aina huikeita duunia ja nyt saadaan nauttia heidän tekemistään pätkistä. Eli pelataan siis amatöörien SM-kisoja Oulun Virpiniemessä. Ja meidän kärkikortissa tänään on Aaro Mäkinen Jämsästä. Hän on pelannut erittäin vakuuttavat kisat tähän asti. Mä olin itse katsomassa Aaron peliä toisella kierroksella ja teki kyllä vaikutuksen. Jaetulla toisella sijalla on kolme pelaajaa, Jukka Kairola Rovaniemeltä, Juhani Rytilä Oulusta sekä Harri Lähdesmäki Tampereelta. Kaikki tuloksessa 4 alle. Eli Aarolla on nyt 5 heiton etumatka ennen 3. kierrosta. Joo, melko vakuuttavasti on pelannut kyllä 2 ensimmäistä kierrosta. 5 heittoa on kuitenkin aika hyvä etumatka. Joskin haastava rata, mitä vaan voi tapahtua. Kyllä, eli pelataan muokattua layouttia Virpiniemessä. Heti ensimmäinen väylä tässä tutulla hiihtostadionilla vähän uudessa muodossa, eli meillä on hazardi-aluetta joka puolella väylän ympärillä. Kohtuullisen haastava ottaa birdie tästä. Joo, ei mikään hirveän pitkä väylä, mutta tähän sattui kisapäivällä ihan järkyttävät tuulet, mikä kyllä sitten vaikeutti aika paljon ja safety-peliä nähtiin jonkun verran. Kilpailun kärki, Jämsä frisbeegolfia edustava Aaro Mäkinen, tuloksella 113. Mika Mähänen spiikkaa pelaajat areenalle. Eli tässä stadionillahan tyypillisesti tuolla tavallaan avoimella se tuuli on monesti hyvin erilainen kuin mitä se on tässä heittopaikalla. Ja toki tulla näkyy noin liput lepattaa tuulessa jonkun verran, että olettaisin, että jotakin vakaata kiekkoa lähdetään tässä heittämään. Joo, PD3:lla. Aika tommonen safety. Ei edes lähdetty varmaan hakenkorille asti. Avausväylää riittää ihan hyvin. Kyllä, kyllä. Toi on kohtuullisen kovaa ja kuivaa maata. Sieltä tulee jonkun verran skippejä. Tuloksella 118. Että osalta aluetta toi ruoho tuota nappaa kyllä kiekkoon kiinni, mutta kuivimmasta kohtaa saattaa tulla sitten isokin skippi. Jukka ei aikaille lähtee tämmöstä pikkusen flexilinjaa hakemaan. Kohtuullisen ylivakaa kiekko. Oi, nyt tulee kyllä iso skippi. Mutta jäi ine. Joo, juuri ja juuri. Mun mielestä just tavallaan se pieni riski tuossa avauksessa. Oulu Frisbee seuraa Juhani Rytilä. Uskoisin, että jotakin taas ylivakaata kiekkoa tässäkin lähdetään heittämään. Joo, kyllä vaan FD3:sta. Lippu kääntyi vähän eri suuntaan, mutta kyllä se varmaan, uskoisin, että vastatuuli tuossa taitaa olla. Kyllä siinä varmasti näin on. Oho, oi, oho. Oi. Hetkinen, aika mukava ja sympaattinen puuosuma. Oli kyllä aika paha kripparin näköinen. Oli joo, ei se lähty kyllä sinne päinkään. Tampereen lihaa jalastamaan. Harri Lähdesmäki. Ylöjärven seuraa edustava Harri Lähdesmäki on mulle kyllä aivan uusi tuttavuus, mutta tässäpä saadaan katella minkä näköistä peliä Harrilta lähtee. Aika hyvin on suoriutunut, kun kärkikorttiin asti päässyt. Tää on rohkea linja, mutta jos on ylivakaa kiekko niin kuin näyttää olevan, niin tulee peli ja tulee itse asiassa varsin hyvälle kuttipaikalle. Joo, taitaa olla 10 ringissä. Joo. Tsemppiä kierrokselle. Hyvää heittoja kaikki pelaajat kunnialla inboundsissa. Oho, nyt lähti aikalle vielä. Ai että, hipsun pitkäksi meni ja siitähän nyt sitten tulee rankku ja tuommoinen 6-7 metrin comeback putti. Sitten kun ei ensimmäisellä heitolla päässyt auttiin, niin piti kokeilla uudestaan. Tässä sitten tuommoinen turvallinen lay-up korille ja 3. korttiin. Ei tästäkään pahemmin kannata kyllä mitään kokeilla. Ei kannata. Ei. Korin takana on tosiaan se 6-7 metriä, niin tulee toi hazardin raja, että ei välttämättä kannata lähteä hyökkäämään täältä. Ja tämäkin oli yksi päivän haastavimpia väyliä. Tämä MA1-sarja pelasi tämän ykkösen keskiarvolla 3,5 heittoa. Että melko vähän birdejä. Tässä olisi mahdollisuus. Aika hyvä haku. Ja näkyy tossakin, että tuuli pompotti vähän kiekkoa, mutta ihan hyvä yritys. Juhani pelaa nyt hazardista, puttaa 4.
Eikä ole lyhyt putti. Melkein varmaan 8. Noin. Hyvä osuma. Siis tähän tuli koko kisoissa yhteensä vain 12 birdiä tälle väylälle tässä sarjassa. Se on aika vähän, mutta kyllä mä sanoisin, että se on toi tuuli teki sen, että sinne ei lähdetty kauheana paljon hakemaan näistä tuonne korille asti. Että ei, mun mielestä väylä sinällään ei olisi niin kauhean vaikea vähän, jos olisi paremmat olosuhteet. Kyllä. Kuka olisi uskonut, että Oulussa tuuli? Niinpä. Mutta tähän korttiin ei nyt nähty birdejä, yksi bogi, ja sitten lähdetään eteenpäin väylälle numero 2, joka on myös Virpan kiinteä kakkonen. Ja ei mikään helppo väylä tämäkään. Et yleensä sanotaan, että vaatii todella paljon tehoja, jos aikoo päästä putille, että hyvin harvoin näkee sellaista, että oltaisiin puttailemassa kakkosta. Joo, ei. Nousua on kuitenkin, taisi olla toistakymmentä metriä. Joo. Et ei sinne ihan helpolla tuonne putille pääse. Ja toisaalta sitten, jos on kovaa käsiä, lähdetään sinne hakemaan, niin sitten voi mennä sinne takarinteeseen ja sinnekin autti on joskus päätynyt. Joo, kyllä sinnekin voi heittää. Katsotaan, minkälaiset tehot Aarolta lähtee. Tosi nätti heittotekniikka. DD-kolmosella. Kyllä. Hyvä heitto. Siitä pääsee kokeilemaan, jos haluaa. Varmaan lähtee tuosta yrittää 15 metriä. En tiedä. Siinä on omat vaaransa olemassa, kun tuolta lähtee runaamaan, mutta... Hyvä heitto siinäkin, muutama metri lyhyempi, että tosta nyt on semmoinen hyppyputtileijappi. Mites Harri? Nopealla kiekolla hysseä, aika leveeltä, eikä ei oikeastaan edes oikassu. Ja silti aika pitkä heitto. Oho. Juhanilla on DD3. Haetaan vähän tuolta oikean kautta. Varsin kelpo heitto. No katsotaan, onko ihan... No sehän on melkein pin high, mutta tossa saattaa olla puut pikkasen linjalla. Mä veikkaan, että tästä tulee vaan hyppyputti siihen alle. Niin kuin tuleekin. Et kolmonen on tässä, sanotaan niin kuin tässä väylässä, aika hyvä tulos. Joo, ei sillä ainakaan häviä hirveästi. Tästä suunnasta olisi itse asiassa ihan ok. Antsa puolelta, mutta eipä tainnut ihan tosissaan lähteä sitä yrittämään. Ei varmaan, kyllä ne puut oli siinä sen verran eessä. Okei, no siinä tuli nyt sitten. Toki Aarolla nyt on se johtoasema, että ei sinänsä ole tarvetta ottaa riskejä tuossa. Ei, mutta tuossa voi pistää leijapinkin helposti autiin, tuossa nuo juuret kivasti törryttää. No se vaatii jo vähän huonoa tuuria sellainen. Niin, frisbeegolfissa on huonoa tuuria. Itse aina vaan ajattelen, että ylämäkeen kun putataan, niin siihen on vähän turvallisempi sitä runoilla, mutta nyt näyttäisi vähän siltä, että nostellaan kolmoset koko porukalla. Eikä voi olla kyllä mitenkään yllättynyt, jos tästä otetaan par frame. No ei. Ainoa, että vähän lyhyemmällä avauksella sitten tuo lähestyminen on hankalampaa ja sitten on muutamia puita tuossa haitolla, mutta nyt aika tämmönen perussuoritus tähän väylään. Tulikohan yhtään birdiä kisoissa tuohon? Ei varmaan kovin monta. No nyt kun kysyit, niin 2 kappaletta. Mm. Harmi, kun en nyt suoraan osaa sanoa kenen toimesta. Väylä 3, 111 metriä, ja nyt mennään sitten reilusti alamäkeen. Ja vasemmalla auto on asfalttiauttia, mutta ei pitäisi tulla peliin. Tässä haetaan yleensä, toki tuulesta riippuen, mutta yleensä sellaista midaria tai jopa putteria suoraan alamäkeen. Paitsi toki jos on suora vastatuuli, niin sitten jotain ylivakaampaa. Joo, ja nyt taisi olla aika kova vastatuuli. Et tuskin hirveän alivakalla lähetään. Aarolla on MD3. Aika usein haetaan vähän tuolta oikean kautta, että vaatii pikkasen tuuria. Mm. Ja nyt se sillä seilaa aika nätisti puiden välistä siihen. Loistava heitto. 5-6 metriä, oikein hyvä. Näyttäisi olevan midari myös tässä. Pikkasen tuommoinen airbounce-veto, hyvä linja. Tulisiko alas? Lähtee fadeen, kun on kuitenkin sen verran vakautta. Mutta toi on noita perusmestä, että siinä on semmoinen vajaan parinkympin runi. Ja tuohon koriin voi kyllä ihan huoletta yrittää puttia sisään, koska se on siinä montun pohjalla, ei missään tapauksessa mene kauas. Oi, nyt flippasi kyllä pahasti.
alamäkeä vastatuuleen kyllä niin kuin flippasi tosi, tosi kovasti semidaari. Ei ollut ihan oikein arvioitu olosuhdetta. Onko tämäkin nyt sitten midaari? Vähän vakaampi kiekko pysyy hyvin kontrollissa. Ja kulmapuiden välistä aika nätisti. Huikee. Näyttäisi, että oli Neon Method. Harmi, kun mä en tiedä yhtään mikä kiekko se on ja mitä se tekee, mutta lentää se nätisti. Näköjään se menee pinniin kiinni. Kyllä vaan. Oi. Varsin mainio heitto. Sitä saattaisi jo kakkosen tehdä. Kyllä. Tämä puolestaan on semmoinen paikka, josta ei kovin helpolla kakkosta tehdä. Mutta aika hyvän näköinen korkea forehysse, jonka naissasin nyt sitten osuu vissiin takapuihin. Joo, itse asiassa just näihin puihin taitaa olla, mitkä tässä joka vieressä on. Pitkä matka, varsin nätti yritys, pikkasen turhan matala ja jää siihen nostolle. Vähän sama juttu siinä. Tämä nyt oikeastaan aika tämmöistä perustekemistä, mitä niin kuin aika usein näkee, kun käy tossa, että joku heittää rinkiin, joku jää vähän lyhyemmäksi. Että vaikka on kohtuullisen hieno, hyvä putti, hyvä putti. Vaikka on sellainen kohtuullisen helpohko väylä, niin kuitenkin se linja on sen verran kapea, että sinne ihan kunnolla korille pääseminen vaatii kuitenkin ihan tarkkaa heitä. No joo, kyllä yllättävän usein sinä puihin kuitenkin saa sen avauksen heitettyä. Tämä, kuitenkin tämä väylä pelattiin keskiarvolla pikkasen alle paarin, 2,8. Varmaan sanoisin, että aika vähän bogeja, jonkun verran birdejä, mutta aika lailla paar painotteista. Sitten puolestaan lähdetään väylälle, missä tulee aika paljon enemmän eroja. Mennään jyrkästi ylämäkeen. Matka ei ole pitkä, mutta toi varsinainen väylä on tosi kapea. Ja jostain syystä ylämäkeen gappiin feidaava heiton suorittaminen tuottaa välillä hankaluuksia. Joo, ei tää nyt ihan turhaa helppoa päällä kuitenkaan ole. Ja tosiaan tosiaan puita on, ja jos avaus puuhin ja sitten kikki tuonne vasemmalle, niin voi sunta paaria sieltä ei juuri kyllä pelata enää. Tässä voi tapahtua paljon asioita, mutta kuitenkin ihan taito heitolla pääsee rinkiin, jos teho riittää. Pikkasen liian matala, mutta nousi kuitenkin sinne ylätasolle asti, että siitä nyt on jo aika saletti kolmonen. No joo, pitäisi olla. Juhanalla taas nopea kiekko, DD3. Ei, lähtipä sittenkin feidi. Hetkinen, mitä sinä tapahtui? Sehän oli aika pitkä heitto. Hups heija. Näytti ihan tämmöiseltä perusvedolta, mutta sitten meni kuitenkin 20 pitemmälle kuin mitään tyypillisesti ton näköinen heitto. Aika hyvää. Nyt pienet juuri osumat ja rollit oikealle, mutta selvästi pelipaikoilla kuitenkin. Et tähän pitäisi vaan niinku heittää ylivakaalla driverilla ja pitäisi olla sitten sen verran paljon tehoja, että se lähtee feidaan vasta tuolla ylhäällä, jos aikoo päästä korille. Varsin hyvä heitto siinäkin. No on aivan hyviä, kun on tuonne ylös pääsee, niin kyllä sieltä niinku korille pelaa joka tapauksessa. Kyllä. Tämä oli sen verran pitkä jukalla, että joutuu tuolta forepuolelta lähestymään, mutta näyttää hyvältä. Juuri näin. Et tosiaan, jos menee pikkasen pitkäksi suoraheitto, niin sitten tulee noi puut vastaan, mitkä nytkin kierretään tässä varmaan vasemmalta puolelta. Hirveän pitkä putti. Mutta tokkopa tuosta enää tuottaa hankaluus. No ei, vitosen putti pitäisi mennä. Oho, olipa hyvän näköinen haku. Ja tuossa korin vasemmalla puolellahan on toi iso droppi, mikä itse asiassa tässä nyt tuota Juhanin suunnasta putaatessa tulee aika äkkiä peliin, jos missään laitteen. Joo, nyt olisi parempi osua kyllä. Kyllähän se osuu. Oi vitsi, että oli hieno putti. Ja tosiaan melko harvinainen birdi tähän väylään. Joo, ei tähän kyllä varmasti liikaa niitä ole tullut isoja aikana. Mutta haki tuommoisella niin selvästi laskevalla putilla, että jos sattuu, ettei osu, niin sitten ei ainakaan mene kauas. No joo, kyllähän se olisi aika lähelle jäänyt siihen. Hieno putti. Oli. Ja melkein jo niin kuin stroke on the field. Ja itse asiassa onkin, koska keskiarvo oli 3,2 heittoa tällä väylällä. Ja siitä vitosen putti sisään. Tosi rauhallisen näköisesti. Ja solidi startti Aarolla mun mielestä. On joo, ihan. Ja Juhanikin se ensimmäisen bogin jälkeen nappasi pari birdiä, niin nyt ollaan aika hyvin pelissä mukaan. Tai ei ainakaan jääty
muiden kavereiden perään tässä kohtaa, kun Jukalla ja Harrillakin on ollut tommonen kohtuullisen tasapaksu aloitus. Mm. Sitten siirrytään väylälle numero 5. Hyvinkin tuttuja, klassisia väyliä Virpiniemestä, 78 metriä täysin suoraan alamäkeen. Uskoisin, että pudotusta voi olla hyvinkin se 10 metriä. Mutta tällä kertaa on nyt sitten toi hasardi suoraan korin takana. Eli ei passa heittää pitkäksi. Jos kiekko on vielä korin kohdalla ilmassa, niin sitten se on aika lailla hasardissa. No joo, aivan varmasti on. Normaali pelikirjahan tässä on ottaa se kiekko alas 10 metriä ennen koria ja antaa sen liukua korin alle. Joo, tosta ei korilta taida olla, olisiko 8 metriä tuohon hasardin rajalle. Oli ihan hyvä heitto, tuli nyt pikkusen turha jyrkästi alas Juhanilla. Mites Aaro hakee nyt sitten kämmen puolelta? Onpa kyllä nätin näköinen, mutta onko liian korkea? Nappas vähän oksasta vauhtia pois ja jäi kivasti siihen korin viereen. Joo, pikkus ehkä on noin männyt tuossa haitoilla, mutta aivan... Taisi olla taktikilla Aaro. Joo, kyllä vaan. Siinä. Nyt midari tai liekkö jopa putteri. Onpa hyvän näköinen. Varsin nätisti. Toi oli aika lailla pelikirja heittoa, kyllä. Että liuutetaan sitä. Tätä on maahan vähän ennen koria, annetaan liukua siihen lähettyville. Ja sitten on taas Fore-peli. Oi. Taisi pikkusen kääntää ranteella sitä yli, mutta pomppu väylällä. Joo, väylällä on. Kolmosen peli siitä kohtaa. Että tähänhän jonkun verran heitetään myös upseja, mutta ei tässä kortissa nyt tänä päivänä. Täällä on vähän silleen, että... Mikä rulla sieltä tulee? Olipa kyllä ikä. Miten se nousi pystyyn tuolle? Näytti ihan hyvältä. Jotenkin tuohon mättää se osui ja siitä sitten rollaan. Tuo nyt oli kyllä semmoinen virhe, mitä ei missään tapauksessa kestäisi tässä kohtaa tehdä. Kun... Ei, nyt ollaan kaukana korista. Kyllä. Olipa vähän huono, huono tuuri. Puttihan oli kyllä aivan hyvän näköinen. Siinä nyt tuli sitten vähän lukua Harrille. Mutta eihän Aaro kuitenkaan ollut Ei ollut. Ei, mutta tietysti jäi nuten mäntyjen taakse. Ai, miten pienestä kiinni. Toki osuu vasemmalle puolelle, mutta se oli jo niin kuin hyvinkin menossa sisään. Juhanilla olisi nyt sitten paikka ottaa yksi heitto. Kyllä, hyvä puttu. Hieno, ja kolmas pöydi peräkkäin sitten. No niin. Jossain sanovat kalakkunaksi tuommoisen, niin. Mutta se on vähän hassu. On se. Ei me lähdetä siihen. Ei. Olisi myös Jukalla paikka ottaa birdie. Aha, sinä huijattiin onnistuneesti kameramiestä ja sitten alapelti. Onpa harmillinen tuommoinen lyhyehkö missi. Mutta niitä sattuu. Tupla bogi Harrille. Se kyllä tuolla väylällä tuntuu oikein erityisen pahalta. No aivan varmasti tuntuu. Kuitenkin lyhyt väylä ja niin. Pitäisi olla suht simppeli. Ja sitten... No. Siinä nyt sitten tuli samaan sumppuun muutama pikkusen huonompi heitto, mutta ei se auta kuin nollata tilanne ja lähteä eteenpäin. Väylä numero 6 on lähes sama kuin kiinteissä layoutissa. Eli ensin heitetään tämmönen reilu 100 metriä vähän ylikääntävää tähän metsäpilliin, sitten jyrkästi vasemmalle ja lopussa ylämäkeen. Ja tällä kertaa korihan on tuossa täysin keskellä aukkoa tuossa ylhäällä, eikä vasemmalla niin kuin normaalisti. Par 4 on todella tiukka, siis normaalisti par 5 väylä, että ei tämä juurikaan siitä normaalista helpompi versio ole, mutta pykälän tiukempi parlukema sitten. No joo, tuo loppu on ehkä hieman helpompi, että semmoinen, olisiko 4,5 parlukema, mutta se nyt sitten pyöristettiin alaspäin tällä kertaa. Ja tilastothan kertoo, että se pelattiin MA1-sarja keskimäärin 4,9 heittoa. Että Joo, eikä varmaan tullut pöydäjä kovinkaan monta. Katsotaan sitä hetken kuluttua. Nyt menee muuten pitkälle tuo avaus. Oho. Tuohan on liian pitkä. On liian pitkä. Mutta siis, olipa kyllä. Olipa kyllä hyvä veto. Mites Aaro? Varmasti myös nopealla kiekolla haetaan PD:llä. Ei käännä riittävästi yli ja feidaa vähän aikaisin. Oi. Toi on semmoinen mesta, mistä monesti lähdetään jotain foreign rolleria pelaamaan. Siitä ei oikein semmoista niinku
ilmaheitolla ei oikein helposti pääse läpi. Joo, ei sillä kyllä kovin montaa hyvää väylää ole, että semmosia, paljon semmoisia metrin käppejä. Joo. Nyt on hyvän näköinen veto. Feidaisko? Ei oikein, oh, mutta ihan hyvällä pelipaikalla. Jäi vielä tuohon kummun alaosaan, että siitä joutuu vähän heittää ylöspäin, mutta ihan kyllä paari paikalla. Harmillinen puuosuma siihen loppuun. Kyllä aika hyvin sen sviittiin muuten. Harrin kiekkokaa ei ole riittävä alivakaa, pääsee feidiin tonne, mutta on no, sen se verran aika pitkälle. Pitkä, ettei jäänyt enää siihen harjanteen taakse, mutta no, tuossa voi olla ihan ilmaheittopaikkojakin, mutta aika monesti niitä forerollereita tuolta pelataan. Ja nyt tosiaan sitten joudutaan heittämään ylämäkeen kikkaheittoa, vähän toivotaan hommaa, että päästäisikö väylälle. Oi. Oho. Ups. Mutta, taisi mennä. No on se lähellä väylää ainakin, jos ei väylällä. Ja Juhani joutuu nyt heittämään selkä menosuuntaan. Meneeköhän tuon puu oikealta puolelta vai vasemmalta puolelta? Ulkopuolelta. Olisiko riittävä alivakaa? Kääntyy. Ihan hyvä. On. Varsin hyvä. Siis tosi hyvä heitto tuosta paikasta tuolla asennolla selkä menosuuntaan. Totta. Ei ollut helppoa. Ei. Ja tosiaan sitten lähestytään ylämäkeen, niin siellä tulee se tuuli hyvin äkkiä peliin mukaan. Siltä tulee fore. Ei tainnut pitää. Osuu johonkin siellä reunassa, mutta jäi väylä. Hyvä. Varmaan tuota leveätä antsaa. Kyllä, hyvän näköinen. Lähteekö feidiin? Tosi hyvin osuu kyllä. Kyllä, loistava heitto. Juuri noin, siinä ollaan jo putilla sitten. Toki ylämäkeä vielä reilu kymppi matkaa. On, ja siinä oli aivan jäätävää tuuli tuossa greenillä. Että. Joo. Myöskin foreantsaa. Onko vähän liian vasemmalla? Ei osu mihinkään. Loistava suoritus. Mutta tosiaan tuosta ei ole mikään helppo putti, kun mennään ylämäkeen. Ja sitten korin takana on se meidän tuttu Virpan mäkimonttu sitten odottelemassa siellä. Et tässäkin, kun heitetään reilusti ylämäkeen, pitäisi laittaa tehoja. Juu, jäi pikkasen vajaaksi. On selvästi putilla, mutta tosiaan kuten olin sanomassa, että toi pitää heittää paljon kovempaa kuin mitä sitä kuvittelisi, kun mennään tuossa sen verran reilusti ylämäkeen. Joo, tossakin on kyllä tosi paljon vielä nousua tuossa lopussa. Että se ei ollut runni. Se taisi ihan lyhyeksi aika paljon. No, muutama metri, ei nyt hirveän paljon, mutta sen verran, että tuulessa joutuu keskittymään. Ja Aaro näyttäisi nyt lähtevän tässä. Onko tämä nyt paarputti? Lähtipä nätisti. Hyvän näköinen yritys, mutta ei. Ei mennyt. Sitä taitaa olla vitonen tulossa sitten. Joo, niinpä taitaa. Ja Harrilla on nyt sitten noin tättärät suoraan tuossa linjalla. Mitenköhän? Lähetäänkö Antsalla ihan? Joo, noin. Siihen lähelle. Ja Jukalla on nyt ihan hyvä puttipaikka ylämäkeen. Ui, oli muuten aika lähellä. Oli, kyllä. Tuommoisia mäkin puttaa aika usein. Niin. Sillä, että ne on lähellä. Niin kyllä teet. Mites Aaro, pistettäisikö keskellä? Kyllä me pistetään. Hyvä. Ja vitonen kortti, mikä on sinänsä, niin kuin sillä ei edes ihan hirveän paljon keskiarvoisesti häviä. Kuten sanottu, niin 4,9 keskiarvolla tämä sarja pelasi tätä väylää. Juhani on parputilla. Eikö vaan? Joo, on. Kyllä. Sinnehän se meni. Nätisti suoritettu. Ihan kuin tuuli olisi lähtenyt vähän nostamaan tuolta, kun tuli noin ylähyllylle. Mutta sisällä. Niin tuossa tosiaan oli aivan älyttömän kovaa tuuli. Oikeastaan voisi on koko viikonlopun ajan, että varmaan se tuulisin paikka just tuossa, missä tuo kori on pystyssä. 2-4, 2-5, aika odotettu lopputulos. Joo. Sitten, eikö tämä ole ihan Virpan kiinteä seiska? Kyllä vaan. 109 metriä, eli pitää oikeakätinen hakee leveältä alivakaalla antsaa ja liidetetään sitä tänne oikealle. Pitäisi kuitenkin lopussa saada pikkasen feidaamaan se kiekko. Ja tietenkin, jos sattuu, että on kovastikin lähtötehoja, niin pitää varoa, ettei heitä takarotkoon. Se ei ole kivaa paikka. Ei, siinä on heti kori, mitä tuosta, 2-3 metriä ja älyttömän niin kuin, monta metriä pudotusta heti. Mutta sillä lailla, että tavalliset ihmiset joutuu vaan huolehtimaan siitä, että koettaisiin päästä perille asti. Joo, näin on. Mites Juhani? DD3, kuitenkin tosi nopealla kiekolla lähti tätä hakemaan.
Ups. Hetkinen, sehän oli just mennä sinne takaraan. Muistapa ensi kerralla ottaa vähän hitaampi kiekko. Ja Harri sitten kämmen peliin. Tämähän olisi kyllä oikeakätiselle kämmen väylä, jos vaan tehoa riittää. Nyt oli kyllä matala, eikä riitä vakaus kiekossa. No niin. Joo, vähän harvemmin näkee kuitenkaan nykyään avauksia tonne montun puolelle. Mutta että ei vaan riittänyt vakaus siinä kiekossa. Ei. Nyt riittää. Tässä riittää. Tää on hieno heitto. Just tuleeko tarpeeksi näin pitkälle? No ei se nyt ihan nostolla ei ole, se, mutta sitten nostolla pääsee kokeilemaan. Joo, mitä tosta on. Eli hetkinen, PD3:lla heitti. Se on varmaan aika vakaa, niin kuin tuo näytti olevan. Tässä on sitten se antsa kautta ylikääntävä, mutta nyt ei ole riittää. Ei pidä. Niin se oli tiekkä varmaan se vastatuuli, että sen takia otettiin vähän vakaampaa kiekkoa, paitsi Harri, jonka olisi pitänyt ottaa vakaampaa kiekkoa. Niin. Mutta joo, siis onhan toi hankala vastatuuleen, että käytännössä vaan niinku pitää kuitenkin mun mielestä vähän alivakaalla sitä pelata. Tästä on vielä pitkä matka lähestyä. Ihan ok heitto, mutta kyllä siihen jonkun verran jäi puttia vielä. Joo, vähän taisi tulla sen korin vasemmalle puolen. Jukalta hyvä, ihan hyvä nätti lähde. Ei jäänyt enää pitkää puttia. Juhanilla jäi tähän päälle. Se on mutta aika lähellä aivan ollut. Se on joo, ja se osuu vielä puihin. Eli se osui noihin oksiin. Eli se oli tosiaankin menossa sinne takarotkoon, mutta jäi tuurilla siihen. No niin. Sitten mitäs tästä? Aarla. Olisiko 15 nurkilla? On tää vähän lähempänä, ehkä 12. Oi. Himpsu oikeaan reunaan, mutta selvästi niinku feidaavana, niin kylläpäs meni nätiisti. Kyllä. Aivan mahtavaa. Komea suoritus Aarolta ja tässä kohtaa ihan hyvä ote toho kärkisijaan. 4 heittoa. Katsotaan, joo, Harrilla jäi vielä puttia selvästi. Oi. Pikkasen matala, mutta just hyvä linja. Mutta siitä nyt tulee bogi sitten taas. Et Harrilla kyllä nyt tämä etuysi pikkasen rankassu. No joo. On jäänyt jo sanotaan niin kuin kärkipelistä aika pahasti jälkeen. Joo, ei varmasti ole ollut ihan niin kuin pelikirjan mukaista menoa tällä kertaa. Ja meillähän oli kakkoskortista oli muutama kaveri sillä tavalla ihan isku etäisyydellä. Että joo, ei varmaan. Niin, onko heitto 2 siellä kuitenkaan? Mm. Että ei auttaisi jäädä lepäilemään, vaan pitää vielä pelata. Väylä numero 8. Tuttu väylä alamäkeä 95 metriä. Aika selkeä kämmenväylä oikea kätisille tai sitten jotakin suoraa putteria, ylikääntävää putteriheittoa. Et sinänsä, kyllä mä sanoisin, että kämmenmiehille tämä on sellainen, että kyllä ne niin kuin haluaa sen kakkosen tästä ottaa. No joo, ehdottomasti, että heittää vaan vähän niin kuin matalana sen avauksen ja pikku feili ehkä vielä skipillä. Kuulostaa helpolta. Katsotaanpa mitenkään. Paperilla kuulostaa helpolta. Nyt on vähän liian jyrää kiekko, pääsee feidaan. Feida on pikkasen liian aikaisin. Joo, FD3:lla. Jos on huono tuuri, niin tuossa voi olla vielä ihan niin kuin hankalakin paikka heittää. Joo, kyllä sillä puita riittää tuolla reunassa kanssa. Juhani heittää linkkiä, joka on näitä uudempia Discmanian kiekkoja. No, oli kyllä aika karusti missattu linja ja pomppu vasemmalle. Joo, siellä ei välttämättä kauhean hyvä paikka. Siellä on hankalia paikkoja. Mm. Siellä on myös yksi kapeeränni, mistä voi päästä. Että jos sattuu kohdalle, niin sieltä voi päästä korille. Nyt kääntäisikö riittävästi? Kääntää. Nyt on hieno heitto. Kyllä, juuri noin. Kyllä, loistava. Toi on just se, että silloin kun sä niin rystyheitto osuu siihen linjaan ja on sopiva alivakaa kiekko, niin noin sinne pelataan. Mites Harrillakin joku putteri kädessä? Kääntäisikö riittävästi? Ei. Tai missäs linjan vähän vasemmalle. Hyvin tyypillinen osuma tuohon puuhun. Noniin, täällähän on nyt Juhanilla juuri tämä. Mistähän mä voisin tietää, että täällä on tämmönen ränni, ettei olisi joskus sattunut omallekin kohdalla. Oisko käynyt näin? Onpa kaunis. Juuri näin, loistava suoritus. Oli älyttömän hyvä heitto tuosta paikasta. Tosi smoothi, tosi nätti. Ihan kuin olisi omaa peliä katsoa. No siinä nyt jäi vähän putaattavaa sitten. Joo. Oli pikkusen liikaa tehoja mukana ja kympin putti jää vielä. Okei, eli Aaro pääsee kuitenkin puttaamaan. On kyllä pitkä matka. Joo, sellainen
sen verran varovainen, että jää siihen nostolle ja kolmosen kanssa lähdetään tästä väylästä eteenpäin. Jukalla olisi säänsi ottaa kakkonen jossain kympin rajamailla. Voi että kun oli taas pienestä kiinni. Ihan keskellä ja millilien korkea. Nyt oli hyvä putti Harrilta. Seivaillaan paari. No, toi oli kyllä aika tärkeä upo ottaa. Kyllä. Ettei, tässä kun katsoo tuloskorttia, niin kaikilla on jonkunnäköistä väriä sillä lapussa. Mutta Jukka pelannut silleen aika tasaista, missannut pari puttia, mutta ei ole kuitenkaan mitään isompaa vahinkoa päässyt tapahtumaan. Tuo ainoa bogeykin on kutoselta, missä se ei ollut edes mitenkään niin kuin paha juttu. Mm, ja kuitenkin aika hyvä runi siinä. Että niin, kyllä. Pari pöydiputtia on sitten toki missattu siinä. Mutta sitten seuraava väylä on varsin erotteleva mun mielestä. Jälleen paperilla kohtuullisen otettava birdie. Eli avaus pitäisi saada sanotaan noin 80-90 eteenpäin ja keskelle väylää. Siitä voi pelata sitten korkealla hyssellä tonne korille. Mutta olisi hyvin tärkeää saada se avaus tohon väylälle, koska muuten voi keräillä vähän isompakin lupaa. Joo, ainakaan jos aikaisin vetää vasemmalle, niin siinä kyllä on ongelmia tiedossa aika paljonkin, että kunhan saa kauas. Että jos sen tuo väyläs, niin kunhan se on kaukana sitten ainakin, niin pääsee se pahimman metikön läpi. Kyllä. Aaro aloittaa MD3, eli sinänsä se safety-peli nyt tulossa tästä. Joo, nyt ei haita hirveän, mutta onko liian vakaa sitten? Ei se nyt ylivakaa ollut, mutta meni vähän tuohon vasemmalle puolelle, että siitä nyt voisin kuvitella, että putataan väylälle ja pelataan neloon. Mites Juhani? Myöskin MD3. Hyvännäköinen linja. Tää jää varmaan ihan keskelle. Kyllä. Aivan loistava. Oh, hyvä heitto. Juuri noin. Siitä voi sitten valita, että lähteekö matalalla vai korkealla heitolla etenemään. Näyttäis midarilta. Nyt kääntää pikkasen oikealle. Ei osunut puihin. Kaikesta sieltä läpi. Siitä bussipysäkiltä voi päästä pelaamaan. Joo. Nyt on vaan vähän tuurista kiinni, että minkälainen paikka jää. Siellä voi olla joku semmoinen hyvä käppi, mistä voi lähteä vielä jopa ihan korille asti hyökkäämään, mutta voi myös olla huonoakin paikka. Harillakin vaikuttaisi olevan hidas kiekko. Olisiko riittävä alivakaa? Ihan jees, että jäi pikkasen vasempaan reunaan, mutta tosta esimerkiksi korkealla kämmeantsalla voi päästä vielä korille. No joo, tää on vähän nyt tommonen. Nyt haetaan vaikeeta heittoa. Osuuko mukaan noin hyvin linja? No olipa kyllä hyvä suoritus, että vasta tuolla lopussa nappas pikkasen oksaa. No, mutta putille tuli kuitenkin. Pääsee kokeilleen tai ainakin pelaan helpon nelosen, jos niin haluaa. Katsotaan, riidasinko mä oikeita arvoa. Kyllä se siltä näyttää. Siinä ehkä voinut olla Fore Antsallekin paikkaa, mutta joo, mitäpä sitä turhia, kun nelonen riittää tässä kohtaa. Väylähän pelaa itse asiassa keskiarvolla 4,1 heittoa, että voidaan ajatella, että nelonen riittää. On nyt nappas on muuten sivutuuli ja paljon. Nyt on ja on vasemmalla ja mun pahasta. Mielestä heitto näytti hyvältä, mutta se oli se tuuli nyt sitten oikealta ja vei kyllä reilusti vasempaan. Harilla oli pikkusen hankalampi paikka, mitä mä katoin tuossa aluksi. Mut löytyi aukko. Aika hyvin etenee. Kyllä se varmaan pitkälle putille tulee tuuke. Luhaiselle putti paikalle. Hyvä heitto. Tosi hyvä heitto. Olisikohan tuossa rystylähestyminenkin ihan helposti kyllä, tehtävissä, mutta vois varsin molempia saada, että tämäkin toimii. Paitsi ei toimi. No niin, nyt nappas vähän kyllä. Joo, eikä ollut mikään tienoin isoin runko, mikä oli vastassa. Mutta jonkun verran pitkä putti täältä, reilu 15, ne ei nyt mennyt tällä kertaa. Ja siinä olisi nyt sitten, mitä, par putti, aika pitkä. Pitkä paarihaku jää. Joo, on se mitä 3-14. Ei natsaa tällä kertaa. Et kuten sanottu, niin tällä väylällä yleensä kyllä nähdään kaiken näköisiä tapahtumia.
Mutta toki myös aina silloin tällä nähdään niitä birdejä, mutta vähän vaikuttaa, että ei tainu. Siinähän nyt oli vissiin sitten se birdi. Joo, toi oli birdipaikka. Hetkinen, mitäs? No tämähän on tullut. Tämähän on birdi. Onko se tuosta rinteestä kuitenkin rollinut alas niin, sitten? Niin, se tuli alas sieltä. Okei. Sillä lailla. No hyvä putti, riittävän hyvä. Koska se näytti, että se lähde meni paljon enemmän vasemmalle. Ja näytti myös, että tuo putti meni vasemmalle, mutta siellä se vaan on. Hieno birdi. No niin, nähtiin me birdi. Etuisin jälkeen seitsemälle. Mä olin jo vähän niin kuin luovuttanut toivosta näiden kavereiden suhteen. Kyllä, kyllä. Ja siis tietysti Juhanin kokonaistulos seitsemälle etuisi kolmealle. Ja Aaron etuisi näyttäisi olevan nollille tässä kohtaa. Ja siitä jälleen yksi par Jukka Kairalan korttiin. Siinä Harri myöskin par. No tämän myötähän meidän etuisi on jo pelattu ja vaikuttaa siltä, että niin kuin Juhani ja Aaro saa vielä ihan hyvät kähinät tässä aikaa. Joo. Sitten sieltä on takaa noussut myös Hao Kanerva ja Mikael Mäkelä ylöspäin, kun meidän kamerakortissa parilla kaverilla on ollut pikkasen haasteita. Siistiä peliä, mielenkiintoisia tapahtumia, amatöörien SM-kisat ja ratkaisuhetket hetken kuluttua Skyblun kanavalla. Tässä kohtaa me mennään pikku tauolle ja palaamme hetken kuluttua. Moi moi!